Mikä kuuluu tätä lavalla sitten Paula? Paula on meidän työharjoittelija ja kiertää muutamilla keikoilla mukana. Ja otetaan Paula laulamaan Suvi Teräsniskan osuudet seuraavassa biisissä, joka löytyy uudelta levyltä. Tämä on Päävalssi. Työharjoittelussa Paula saa ostaa tuolta suunnasta neljän suoran kaikkia tuotteita. Siellä on valtavasti tavaraa. Käykää katsomassa ja tutustumassa. Kiitoksia Paula. Kiitos.